Minä olen minä, oman alani ammattilainen. Kun astun aamulla ovesta ulos, kohtaan todennäköisesti varsin pian toisen samanlaisen. Siis vaikkapa minut. Minä voin olla poliisi, teleasentaja, pankkitoimihenkilö, palomies, lähihoitaja, kuntosalityöntekijä, metsänhoitaja, kätilö, pappi, merikapteeni, sihteeri tai rakennusinsinööri. Olen koulutettu keskituloinen alani taitaja. Minä, tai siis me, muodostamme suomalaisen työelämän rungon. Ilman minua suomalainen yhteiskunta ei toimi pätkääkään, eikä päivääkään. Työelämä muuttuu. Se ei ole itsessään hyvä eikä huono asia, mutta haastava asia se on. Muutos koskee nimenomaan minua ja meitä kaikkia. Juuri minun tulevaisuuteni ratkaisee sen, mikä on Suomen tulevaisuus. Kysymys on viime kädessä tahdosta ja uskosta. Sitoutumisesta siihen, että työelämän pitää kaikista muutoksistaan huolimatta olla sellaista, että siellä voi viihtyä ja jopa kukoistaa. Tavoitteena ei saisi olla siedettävä työelämä, vaan entistä parempi. Minulle tärkeintä on oikeudenmukaisuus. Minulle tasa-arvo. Ja minulle turvallisuus. Minä olen kuitenkin vain minä, enkä ihan yksin pysty vaikuttamaan siihen, millaiseksi suomalaisten työelämä muodostuu. Mutta me pystymme. Kun minusta tulee me, syntyy ammattiliitto. Ja kun monta ammattiliittoa toimii yhdessä, siitä tulee STTK.